Ilomäen kautta tämä nyt selvästi halutaan pelata. Poikittaa syöttö Saarelalle, joka laukoo Rantela. Menee noin metrin verran etuyläkulmasta yli sekä ohi. Reunanen rystylätty toiselle puolelle. Ilomäki keskustassa Janne Keränen ja maalilla Toni Koivisto. Keräselle kiekko pelataan keskustaan. Laukaus ei lähde. Saarela. Saarelan laukaus. Menee aika keskelle. Sportmaalivahti Mika Järvistä ja tästä jälleen pelikatko. Vielä 20 sekuntia. Sportilla alivoimaa kestettävänä. Kalapudas. Kalapudas ratkaisu. Yrittää sinne takatolpalle uivalle Santeri Haaralalle pelata kiekkoa. Edelleen Kalapudas. Keskustaan Haarala. Haarala suoraan syötöstä laukoo. Ja William Rapuusi käy ohjaamassa tämän ottelun avausmaalin. 4:03 toista erää pelattuna. Vierasjoukkojen Sport 0-1 johtoon. Ja se on William Rapuusille tämän kauden 10. maali 16. tehopiste liigassa. Antti Kalapudas sekä Santeri Haarala, 18-vuotias Sport kasvatti. Mitä oletettavimmin merkkauttavat syöttöpisteet tähän osumaan? Mark Oog, läpi syöttö, se on loistava. Antti Saarela, tässäkö on Saarelan liigauran toinen maali? Ja voi olla niin, että tästä mennään kyllä keskiympyrän rangaistuslaukauksen merkiksi. Vai käykö kiekko jopa ensimmäisellä yrityksellä maalissa? Siinä kuitenkin loistava läpi syöttö. Aivan näin, nyt oliko kyseessä kyllä Mark Oog, joka vapauttaa vasta 17-vuotiaan Antti Saarelan läpiajoon. Rangaistusaition ovi parhaillaan kuvaruudun ulkopuolella aukenee. Ja videotarkistus tästä. Jälleen Stefan Fonselius lyö luurit päähän ja kommentoyhteys otetaan. Tässä vielä tuo tilanne uudestaan. Ei millään ehdi Toni Sund mukaan, mutta käykö kiekko maalissa? Kärpät HPK 1-3, TPSS 4-2. Ja tässä on tulos. Ei maalia. Näin näyttää Stefan Fonselius. Estermark ottaa taklauksen vastaan. Tässä mukana Toni Koivisto. Danforth tekee lujasti töitä. Roni Ahonen tulee viivasta mukaan. Sutter lähdössä läpi jo tilanteeseen. Danforth pääsee loukomaan suoraan. Ja se menee maaliin. 1-1. Ja menee kyllä vähän helpon näköisesti Sport-maalivahti Mika Järviselle. Kadonlaisyökkää Justin Danforthin taikasauva heilahtaa kauden 12 maali ja pistepörssin 8 parantelee tällä hetkellä asemiaan liigan pistepörssissä. 35 tehopistettä 25-vuotiaalle Danforthille täyteen. Koivisto tuo kiekon alueelle, selkeä matala laukaus kohti oikeaa tallakulmaa ja nyt mennään toiseen suuntaan. Joel Kiviranta, hieman reilu minuutti, otteluaika jäljellä, Mika Kivirannan ratkaisu rystypuolelle vielä, mutta Lassi Lehtiseltä loistava torjunta. Ja tässä vaiheessa kai voidaan käyttää kulunutta ja kliseistä sanotaan game saver, minuutti 13 sekuntia kolmatta erää jäljellä. Siinä Lukon riskipelaaminen hyökkäysalueella kostautuu. Aivan ei pääse Joel Kiviranta irtautumaan. Jakub Krejcikin vartioinnista hyvin. Takapainetta tarjoilee myös Justin Danforth. Loput hoitaa maalivahti Lassi Lehtinen. Danforth ainali aloituksessa vastakkain. Danforth on jälleen aloitusvoitto. Saarela pelaa itsensä vapaaksi. Pelaa siihen kulmalle ja siinä on tämän ottelun ratkaisu. Justin Danforth illan toinen osuma ja Lukko nappaa lisäpisteen. Samalla Lukko katkaisee tappioputkensa ja voittaa 4. kertaa tällä kaudella Vaasan Sportin. Tällä kertaa loppulukemat Rauman lauantai-illasta 2-1. Antti Saarelalle syöttömerkintä. Justin Danforthille illan toinen ja kauden 13. maali. Ja samalla 36. tehopiste Lukon parhaalle pistemiehelle. Aloitusvoitto ja sen jälkeen voidaan kysyä kyllä Aleksi Ainelta, että missä olet, kun Antti Saarela vie tämän 1-1 tilanteen. Loistavasti Saarela peittää tuon syötön, katsoo Järvistä suoraan sanottuna silmiin ja rystylä kääntää sinne maalikulmalle. Ja sieltä löytyy Justin Danforth, joka harvoin näistä paikoista epäonnistuu.